Rakas perse. Mua epäillään. Marian menehtymisen. Eihän tostakaan pienestä mitään haittaa mun huoneessa. Se oli miten oli, mutta olen tahallani ajanut Marian yli. Tuutta. Ja sitä pyydän anteeksi. Ja hyvää tuloa. enpä oo tullut ajatelleeksi sokeri hallussapidosta ja välittämisestä. Persuksiin. Taani on hävinnyt. Mä en jaksa enää. Elämä. Pullo Oli liian raskas kantaa. alaikäiselle. Musta tuli Karvanen homot ja pilasin teidän elämän. huonosti. Mä en halunnut pettää. Kondoomia. Liikaa tuli juotua. Myönnän. No totta helvetissä mä jonkun ilmasiksi saan. Takaisin ottaisin, Pontikkaan. jos voisin. Tuntuu pahalta, että saatte, Äiti persu. mutta mä en voi muutakaan. Uutta ilvettä tähänkin huusholliin. Mitä helkkaria? Saakeli! Ettes yhtään. Lopeta! Haluan, että te tiedätte. Että mä rakastan Alaikäisenä. Elina. koko sydämestäni. Muistelkaa pahalla. Anteeksi kaikesta. Joo, niin varmaan. Seppo Taalasmaa. Tässä olisi tämmönen helvetin Seppo. Siitä sait. No mitä? Mitä? Ei. Helvetin helvettä paskaa elämää. Koita nyt Rauhoittua! Katos nyt tätäkin kaunotarta. Persuksiin. Kas niin. Hevosta. Kiitos kun muistutit mua näistä metsistä. No joo, kyllä. Joo, niin varmaan. Olen vaanibändistä. Helvetin Seppo poistukaa. Niin. Tää on tullut sieltä Resis Posseissa. Tää biisin tausta. Tää on Lopeta! Reitti selvä. Pikkupojas taas helvetti portilla. Älä menoa, ei voi estää! Uritetaan Seppo helvet. Niin. Vain helvet. Mitä helkkaria? Helvetin saakeli! Taskainen homot. Minulla on ilmoitusasia. Pakkaa tavaras heti! Kiva ollaan, että täällä saa kaiken. Mieti Ja mistä saaks vai täällä kaivata? on aivan netti. Elämä joka kouluttaa. Aivan mukavaa ja elämässä. Siitä sait. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Perkele. Hyvästi.
Näillä.